No niin, morjesta taas. Se, että sekin katsot tätä videoa, niin selvästi jonkunlainen fiksaatio on näihin vanhoihin Volvoihin. Että olet sitä pikkukuvaa painanut. Tässä on aika nätti rivi vanhaa rautta takana. Ja tällä kanavalla ei vielä hirveästi ole Volvosta ollut. Vaikka voisi luulla, jotka tuntee minut, että tämä olisi enemmänkin ollut. Siihen luultavasti tulee muutos tässä hyvinkin piakkoin. Niin nopeasti, jos tästä käyn vähän läpi, niin 164 Volvo tuolla on ootellut tuossa nätisti jo 7 vuotta aloitusta. On käyntikuntoinen. Silläkin on oma tarinansa tuolta 90-luvulta asti tähän päivään, mutta käyn se tarkemmin läpi sitten tuossa tässä talven aikana alkavassa sarjassa, kun otetaan se työn alle. Sitten on tässä tämä harmaa 240 meikäläisen käyttöauto kautta harrasteauto, millä on ajellut reilu 10 vuotta jo. Me aina vitsillä heitellyt, että vieläköhän se yhden talven kestäisi tällä moottorilla, että uusi moottori on ollut tulossa kanssa useamman vuoden jo vahvemmilla sisuskaluilla. Tai aina on joku muu projekti mennyt eilen, niin me on aina syyt ootella, että jospa se yhden vuoden vielä kestäisi. Nyt se lopulta turbohirtti kiinni, ei pyöri enää. Kävin töissä tuolla yksi päivä vielä, mutta aika kesy se on, kun ahi ei pääse pyörimään, niin se pikkusen ahistaa pakokaasuja tuolla putkistossa, niin ei sillä viittinyt enää ajella, niin se nyt jäi seisontaan. Ja sitten eilen kävin isältä hakemassa vara-auton, millä pääsee sitten ajelemaan päivittäiset ajot. Niin tämä on ollut sillä semmoisena vara-autona pitkä aika, niin nyt pääsee toimittamaan sitä virkkaa. On itsellä ollut aina näihin Volvoihin, varsinkin 200, niin ensimmäinen ostettu peltoauto, niin se oli oranssi pyörälampunen 244 79 vuosimalli. Sitten poikkesin merkistä ja vähän muilla ajelin, millä satuin siinä välillä. Ja sitten se tämä tuli tosissaan reilu 10 vuotta sitten. Siitä asti on oltu vahvasti merkkiuskollinen. Että tässä on, tämä on 86 tämä P200E, eli siinä on se K-jettiruisku. Tämä on 90 alun perin P230F, eli elektroninen ruisku. Tällä hetkellä tämä on turpotettu. Ja se on 940 tehty moottoriswappi siihen P230FT. Pyörii tällä hetkellä tuolla Hestekillä ja VX3 nokka ja 440 suuttimet, mutta muuten aika lailla vakio. On isompia suunnitelmia tähän tulossa jossain vaiheessa, mutta sitä ennen otan tuon 70 vuosimallin 164 työn alle. Tämä on tämä punainen, niin täysin vakioalustat ja ihan siistissä kunnossa, 400 000 vähän päälle ajettu. Vähän alkkalla alustassa pientä väljyyttä ja muuta kaikkea. Tässä on 40 millin madallusjouset. Muuta ei ole alustalle tehty, se on vähän vaan tiputettu. Ja tässä on nämä Melberin vanteet, ne tuli mulla tuon 164 mukana, niin me otin tähän ne talveringas käyttöön. Sama tässä on Volvon oma kitkalukko. Tuli tuon takakontissa, kun ostin, niin laitoin sen tähän käyttöautoon. Että näähän on aika hyvin samalla mallilla tehty, vaikka onkin 20 vuotta ikäero näille. Niin muun muassa ovet käypi minun käsittääkseni vaihtaa niin kuin ristiin. Tämän sarjan näitä vastaavat mallit, niin sehän olisi ollut 144. Eli nelisylinterinen moottori ja neliovinen ja sama kastia noitten kanssa. Mutta tämä 164 on kutoskoneella. Ja silloin mainostettu tavallaan semmoisena niin kuin ylemmän luokan autona, että on ollut vakiona nahkasisusta ja erilaista keulaa sun muuta. Että se on pikkusen pitempi muistaakseni tässä tämä keula ainakin, kun se on kutoskone. Ihan en muista, onko tässä pikkusen jopa pitempi tuo akseliväli, mitä noissa sitten on.
Näissä kahdessa nyt ei ole tosiaan kuin 4 vuotta ikäeroa, mutta siinä on pieniä eroja näissäkin. Tässä punaisessa on muun muassa vielä ne reumaluukut tuolla lattian tilassa, että saa sen kylmän ilman ohjattu suoraan sinne jalkatilaan. Tässä ne on jo poistettu. Täällä on kaunis kaksivärinen sisusta Aitto Kasari. Ja tässä on tosiaan nuo turvavyöt on pikkusen erilaiset. Ne on vielä tuossa keskikonsolissa tuo vastin. Kun taas tässä ne on niin kuin tuossa penkissä erilliset palikat. Tähän on vaihdettu 940 nämä puolinahkapenkit eteen. Mut muuten on niin kuin sisusta on vakio musta. Musta harmaa. Tämmönen on alkuperäinen harmaa penkin väri, mikä oli eessäkin silloin. Pikkusen tuunattu sisätilan vallo on. Tuossa on supparikotelossa. Mutta kuunnelkehän tätä. Ai et. Ja tässä vastaavasti reilu 600 000 ajetusta autosta. On. Vähän kolahtaa eri tavalla. Tässä on vielä nämä ulkonevat kahvat. Tähänkin malliin tuli muistaakseni vuonna 72 niin samanlaiset upotetut kahvat, mitä tuossa 240. Sitä ennen oli tässä ulokin mallit. Siinä on alkuperäinen pappakäyrä. Ja tässä on sitten itse tehty 2,5-tuumainen rosteriputkisto. Tämä ei ole vielä ihan täysin rosteri, se on tuolta keskeltä taakse tehty. Pitää sitten tehdä loputkin rosterista, kunhan saa tuon uven konne ja turbo ja dampapi sun muu, niin rakentaa ne sitten. Ja tässä on taas Simonsin Racing-putkisto asennettu aikoina, niin se on vaan vähän jo kerinnyt ruostu tässä matkan varrella. Puuttuu pää ja kiinnikki. Aika samalla muotilla ne on tehty. En oikein itsekään tiennyt tässä alussa, että mikä tämän videon tarkoitus on. Se oli sen verran tätä nätti rivi vaan pihassa autoja, että oli vaan sen verran nätti rivi pihassa autoja, että pakko näissä on jotakin kuvata. Sovittaa, että tämä on tämmöinen pienimuotoinen fiilistely omaa harrastusta kohta. Joo, katsotaan, vaikka ulkoapäin on samanlaisia, niin konehuoneessa on pieniä eroja. Niin tässä on P200E, eli siinä on tämä K-jettikö, se on tämä mekaaninen ruisku. Ruisku tässä versiossa, 2-litrainen, nelisylinterinen moottori. Täällä on tosiaan tuo B230FT, eli se on 2,3-litrainen ja elektroninen ruiskuturbo. Likainen on konehuone, kun tämä on ollut tosiaan vain käyttöautona nyt monta vuotta putken. Ei ole ihan niin paljon tullut huolta pietty, mitä se ehkä pitänyt. Tässä on tosiaan hukkakipinen puola tuolla. On heitetty tuo alkuperäinen viranjakaja. Tässähän oli samanlainen pystyjakaja tuossa koneessa. Tai itse asiassa tuossa 900 se on ollut alun perin tuolla kannen takana, mutta tässä 200 ei mahu, niin me käytin tuota pystyjakajaa. Mutta se sitä silti tuolla ekulla niin kuin ohjasi sitä kipinen aikaa. Tässähän se tulee ihan alipainella. Alipainekello tuolla säättää sitä. Ja vähän lisävarustetta on tähän laittanut. Mulla on muun muassa tuo niin se on tuolle vakionoppeiden säätimelle alipaineyksiköt ja ilmastointi tähän on tulossa kanssa. Mulla on sisäpuolella jo siihen vaihdettu se nappiyksikkö, se nappilämppäri. Ja tää on tosiaan tää karretin turbo tässä versiossa, että tää on Saksan tuontiauto se. Se 900, mistä tämä on, niin se oli Saksasta vielä uitettu tänne.
Ja moottorilla on rullattu, veikkaisin päälle, joku 400-450 000, jos ei ole Saksan puolella sitä vielä pyöritetty. Mutta tällä korilla on ajettu yli 600 000. Edelleen on muutoskatsastuksen 10 vuotta sitten, niin pissa poikahan se puuttu, niin iskä teki patentin. Tämmönen 3 litran säiliö tuohon suoraan, niin se on siinä edelleen. Ja on se toimi. Tuommoinen siinä alun perin oli, mutta se ei mahtunut enää tuohon telinnessä. Aika hyvin menee tuo 3 litran pytty. Ja sitten tämä vähän vanhempi tekniikka. Eli rivi kutonen kahdella kaasarilla. Ja tässähän tuo nokka-akseli on tuolla niin kuin alempana ja se tullut työntötangolla sitten kanteen. Että noissahan se on jo yläpuolinen nokka-akseli noissa. Eli tämä on B30 tämä konetyyppi. Käyntikuntoinen tosiaan on ja ihan nätisti käy. Syyläri ei ole alkuperäinen. Se oli hapantunut ja ei meinannut löytää suoraan, niin tämä on jonkun jenkkiauton syyläri IP:stä ostettu tuohon nyt laitettu vaan. Tässä on vielä simpukkaohjaus. Ei ole hammastankkoja. Tuolla on mekaaninen bensapumppu moottorin kylässä, mikä täyttää kaasarit. Ja vähän niin kuin eri aikakauden laitteita, mitä sitten nuo. Mutta joo, niin kuin sanoin, niin tuossa ei ihan varmuutta ollut, mikä tähän videon aihe esitelle tulisi olemaan. Haluaisin vaan kuvata nyt, kun näitä on näin netti rivipihassa. Ja näitä on kuitenkin tullut harrastettu ihan pidemmän aikaa jo, vaikkei tosiaan sitä videota vielä ole tullutkaan hirveästi YouTuben puolelle. Ja tästäkin on jo kuvannut materiaalia Useammankin videon verran, mutta ei ole tullut vain jostain syystä sitä vielä editoittu ja laitettuun. Tämä varmaan alkaa vähän Volvo-aiheista materiaalia tulemaan tällä kanavalla enemmänkin nyt. Tuo pyöräkuorma on nyt valmis. Aura-videokin tässä on tulossa ihan näillä näppäimillä ensimmäinen. Se ei ole ihan vielä valmis. On ollut vähän hidasta nyt sen tekeminen. Laitahan kommentti alle, että onko Volvot lähellä sydäntä ja mikä näistä kolmesta olisi oma suosikki. Minun mielestä näillä kaikilla on vähän niin kuin sellainen oma hetki, milloin näillä milläkin on mukavin ajella. Et on tämä niin kuin täysin vakio orkis. Tällä on mukava päästellä kyllä mökille painan menemään. Vähän huonompakin mökkitietä ei haittaa. Ja tämä on tästä palvellut tosi hyvin käyttöautona tähän asti, että on pikkusen enemmän tehoja ja semmoinen niin kuin hauska auto ajella. Aina on vähän niin kuin hymy herkässä kuin ajelee. Ja tuo on taas sitten tulossa semmoinen vähän niin kuin viikonloppukruiseri sitten lähteä kylillä käymään. Niin kuunnella vähän kutoskoneen soundeja. Ja joo, täällä tämmöinen höpöttelyvideo alkaa jo vähän ilta pimenemään ja pikku pakkanenkin tulemaan. Niin lähteä sisälle lämmittelemään. Mutta hyvä, eiku ensi kertaa. Moro!